ja ma loodan, et tuleb üheskoos meil suurepärane päev täna, suurepärane pidu. Koska pääjohto meni? Pari tuntia sitten. Kaikki vaan. Mennä, mennä. Juoksija poikan laulattaa, juoksut se sille maittaa. Hikisen pojan on, se taivaalla taa.
Hei, pojat. Tässä maratonissa juostaan 2 kierrosta lopussa. Kaikki muutkin on juossut. Menkää vielä. Vielä 1. Juoksija poika laulattaa, juoksun se sille